Moi taas kaikille. Tässä videossa näytän teille 5 pelottavaa kuvaa möröstä. Olemme katsoneet tätä jo yhden osan. Päätin tehdä tästä nyt toisenkin osan. Kuten huomaatte, tämä on yksi muokattu kuva yhdestä jaksosta. Tämä on kyllä todella pelottava, jos itse näkisit, että mörkö tuijottaa sinua tämän näköisenä. Näette, että mörkö seisoo suorassa, hymyilee ja katsoo sinua. Mitä kun itse olisit kävelyllä ja vastaan se tulee yöaikaan. Mörkö katsoo sinua tällä ilmeellä. Kuten huomaatte, tässä kuvassa Nipsu tulee ulos ja mörkö seisoo aivan hänen vieressään. Miettikää itse, kun tulisitte ulos omasta talostanne ja aivan vieressänne seisoisi todella iso mörkö. Kuten näette, Muunpeikko selvästi tuntee itsensä, ettei hän ole yksin ja että hänen selkänsä takana olisi jokin. Kuvitelkaa itse, että tunnette, että selkänne takassa olisi jokin ja katsotte sinne. Siellä ikkunasta katsoisi sinua mörkö. Tässä, niin kuin huomaatte, mörkö on kokonaan musta ja katsoo. Kyllä tämä on aika pelottava, jos itse kokisit tämän tilanteen, että juokset ja mörkö katsoo sinua suoraan.